Aleksei Nikisov, gratis för vinst mot Norgera. Det var ganska jämnt match. Vad tror du, hur var det väder och olika saker? Att det var 0-0 till 13:e någonting. Vad säger du? Nej, jag säger så vi hade nu i år inte så riktigt bra kalender man kan säga. Mm. Vi spelade två matcher också, 14 dagar uppehåll. Mm. Både träna och sen spelar en match och sen igen 14 dagar. Mm. Det blir inte så spelmässigt man kan säga. Man har inte rutin precis, och precis. Tempo. Det är inte samma som match. Mm. Och plus idag, ja, det är inte så balluödligt men i alla fall. Mm. Vi hade många chanser, vi gjorde bara 5 mål. Ja, straff men, i första halvlek. Ja, men det är inte bara straff. Men. Ja, ganska många hörnor. Ja, vi tränar okay. Men det kommer inte. Ja, okej. Okay. Om stod Jari Raukko, tiukka peli, hieman sato lunta. Minkälaiset oli omat tunnelmat tämän ottelun aikana? No mun mielestä me onnistuttiin siinä, varsinkin ekan jakso, niin pystyttiin haastamaan tosi hyvin. Hyvin, kun oltiin pelissä mukana, meiltä puuttui kuitenkin. Jos ajatellaan niin kokemusta, niin Niemi puuttuu, Rajala puuttuu, Arola puuttuu, nuoret jätkät meillä avauksessa ja kantoi ihan miehekkäästi vastuuta. Että pysyttiin pelisuunnitelmassa ja maalivahti rintalla pelasi hyvin, mikä totta kai vaaditaan, kun pelataan ylivoimasta suosikki vastaan. En mä voi moittia raka pelaajia. Joo, Rintala valittiin teidän joukkojen parraksi aivan oikeutetusti. Mikä Joona Rajalan tilanne? Onko hän tervehtymässä pelikuntoon? No kyllä, me totta kai toivotaan, että hän tervehtyy ja päivä kerrallaan mennään samalta kuin Niemen kanssa. Että toivotaan, että kaverit saataisiin mukaan kamppanit peliin jo viikon päästä. Tuosta ekasta puolikkaasta, niin oliko Narukerällä tarkoituksella, että lähdetään puolustusvoittoisesti pelaamaan valumaan alaspäin? Eikä me valu. Jos katsotaan objektiiviset peliä, niin kyllähän me yritettiin ja pelattiin palloa hallintaa ja vastattiin niin kuin omilla vahvuuksilla myöskin tuohon Veiterän pelaamiseen. Ei missään nimessä lähdetty valumaan, vaan päinvastoin, otettiin Veiterältä tilaa vähän pois. Mm-hmm. Aleksei, i morgon är HIFK här. Vad tror du att vi går till omklädningsrum och du har pratat med spelare. Har du ingen idé om denna match till imorgons match? Det kommer imorgon och sen vi ska titta på vädret. Ja. Beställer vi vad vi ska göra. Men jag är jättenöjd med matchen, med resultat, men inte med spel. Därför det blir 2-3 saker som vi tappar bolltempo, det beror på vädret, på is. Mm-hmm. Sen det kommer. No, Topi Peukkuri var ganska bra i slutet. Ganska många. Jo, våran målvakt också. Jag tror att du kan rädda 5-6, kanske 7 riktiga bra chanser. Men, ja. Vad hände i slutet av matchen där Verhela gick den röda kortet? Jag tittade inte. Jag tittade på boll. Bollen var så länge och sen när du kan skilja ramlade och skrika bort. Ja. Niin. Mä käsin sitä suoraan tilannetta hänelle, mutta ilmeisesti jokunnäköinen mailalla lyönti siinä on tapahtunut pelin ulkopuolella, mutta en myöskään en nähnyt sitä tilannetta. Kysytään vielä Narukerän ajatusta. Teillä on ollut hyviä otteita ja sitten tulee välillä tämmöisiä. Mikä on ajatus, että kausi etenee niin kuin tuonne kevään ratkaisupeleihin? Mitkä teillä on tavoitteet? No kyllä meillä on tavoitteet haastaa nämä isommat joukkueet ihan tosissaan ja me ollaan Kamppareista otettu jo vierasvoittoja, HIFKiltä vaikea vieraspiste ja kotona HIFKi voitettu ja kauden alku oli totta kai haastava Varkauteen ilman yhtään kunnon isoa jäätä, niin siihen nähden me ollaan hyvällä tiellä. Kyllä ja avausottelu peruttiin kyllä. Joo, ja sitten valitettavasti meillä on näitä loukkaantumisia, että meillä ei ole vielä pystynyt, ei ole pystytty permanentilla pelaamaan. Että, kyllä. Että kyllä meillä on hyvät odotukset tuohon jatkoon. Ei muuta, Vitakkar, Aleksei, kiitos Jani kommenteista ja lykkätiin morse ja onnea teille karmittaa. Kiitos. Kiitos. Kiitos.